Tässä MTV Uutiset Live. Hyvää iltapäivää. Suomalaismenestyksestä maailmalla on aina mukavaa kuulla, varsinkin kun kyseessä on nuori 17-vuotias, joka kiertää maasta toiseen kansainvälisen menestysbändin kanssa. Ja meillä on nyt haastattelussa Joalin Loukamaa, joka edustaa Suomea maailmanlaajuista suosiota nauttivassa yhtiössä Now United. Ja Joalin, sä olet nyt lomalla Suomessa ja oot nyt ollut pari viikkoa saanut viettää Suomessa, niin miten sulla menee? Hyvin, hyvin. Siis ihanaa, kun tänäänkin vihdoin sitä lunta, niin sitäkään ei ole nähty pitkään aikaa, niin mun mielestä tosi mukavaa. Tulin tosiaan tuossa viime lauantaina tänne ja sitten viettänyt aikaa silleen perheen kanssa ja syönyt paljon suomalaista ruokaa. Now United on siis vuonna 2018 perustettu yhtye. Teitä on 14 nuorta 14 eri maasta. Niin millaista on edustaa Suomea tällaisessa yhtyeessä ja miten sä oot ylipäätään päätynyt tällaiseen porukkaan? No toi on itse asiassa aika hauska kysymys, koska siis mähän tähän, kun mä tähän ryhmään niin kun halusin päästä, niin mun piti esittää, että mä oon meksikolainen. Eli mä asun tällä hetkellä Meksikossa. Ja haettiin tämmöistä meksikolaista talenttia tähän ryhmään ja sitten mä oon tanssija, niin mä ajattelin, että no kun mä asun Meksikossa ja mä tanssin, niin voisin mä ehkä yrittää päästä. Ja meni aika hyvin, mä pääsin sinne maailmanlaajuiseen finaaliin ja edelleen edustin siis Meksikoa. Kaikki luulivat, että mä oon meksikolainen. Ja sitten sen semmoisen viimeisen viikon päätteessä, kun valittiin tämä ryhmä, niin Simon sitten kertoikin, että hän tietää, että mä oon suomalainen, että tiesi tämän koko ajan. Ja päätti silti pitää mut ja halusi itse asiassa lisätä Suomen tähän ryhmään. Ja siis mun mielestä on tosi makea, että mä saan edustaa sit niinku Suomea oikeasti tässä ryhmässä, koska täältähän mä oon sit kotoisin ja muutenkin tosi ylpeä. Aivan mahtavaa. Ja sinä ja minä, me tavattiin sun kanssa viime kesäkuussa, kun teidän yhtyeen Taival oli vielä ihan aluillaan. Niin voitko kertoa, mitä tässä on nyt tapahtunut tällä välillä? No siis tosi paljon tapahtunut tuossa. Just vähän aikaa sitten me tehtiin tämmönen musiikkivideo Pepsiä varten. Elikkä nyt me tehdään töitä Pepsin kanssa, joka on siis ihan uskomatonta, koska ne on tehnyt töitä niinku supertähtien kanssa. Esimerkiksi Michael Jackson, jonka fani minä sitten olin. Niin aika paljon on tapahtunut uutta. Ja sit ollaan tosiaan kierretty koko maailma. Me mentiin viime vuonna varmaan joku 16-17 maata yhteensä. Että aikamoista menoa joo. No on kyllä. Ja sä oot tarkalleen ottaen kotoisin Turusta, että sä oot siellä syntynyt ja sä asut kuitenkin nyt virallisesta perheestä kanssa Meksikossa, mutta teet töitä yhtyeen kanssa Los Angelesissa ja ympäri maailmaa, niin millaista sun arki on eri maiden välillä? No aika kiireellistä, mutta siis joo, pienestä asti oon asunut ympäri maailmaa ja matkustanut paljon ja tosi kiva asua Meksikossa nyt tällä hetkellä, siellä on ihan lämmin ja muutenkin mukava asua, mutta yleensä kun mä oon kotona, niin mä treenaan paljon ja vietän aikaa silleen perheen kanssa ja kavereitten kanssa. Et vähän rauhallisempaa, kun sitten taas kun ollaan kiertueella, niin aina kun ollaan jossain, niin ei ole paljon aikaa olla niinku turistinakaan. Et mennään joko kuvaa musavideo tai esiintyy tai johonkin telkkariohjelmaa. Et aina aamusta asti jotain tekemistä. Kyllä. Ja teitä on tosiaan 14 nuorta ja kaikki tulee eri kulttuureista ja te olette ollut muun muassa sanoit aikaisemmin, että 3 kuukautta yhtäjaksoisesti reissun päällä, niin millaista se on siinä porukassa? Tuleeko erimielisyyksiä paljon? No itse asiassa yllättävästi ei tule liikaa, että ei meillä mitään silleen riitoja ole paljon tai no on silleen pieni juttu, että vaikka joskus kun treenataan niin kuin koko viikko joku 8 tuntia päivittäin ja joku sanoo, että hei, että se olikin oikea jalka, niin siitä suuttuu silleen vähän. Mutta yllättävän hyvin tullaan toimeen ja koska kaikillahan on se sama intohimo musiikkiin ja silleen, niin tullaan tosi hyvin toimeen. Sä oot sanonut myös, että kulttuurierot näkyy erityisesti siinä kohtaa, kun te syötte yhdessä. Mitä se tarkoittaa? Joo, no siis esimerkiksi Sabina, joka on siis tämä meksikolainen, niin hänellä on aina semmoinen juttu kuin tahin mukana, joka on semmoista niinku chilijauhetta. Niin mitä vaan me syödään, niin se laittaa sitä sinne. Se maistuu jopa kerran vettä silleen, että se laittaa sitä sinne. Ja niin itse en tykkää niin paljon silleen mausteisesta ja kaikki on tosi erilaisia. Hina on se japanilainen, niin sillä on puikot yleensä mukana, että vähän väliin se sitten syö niille. Ja joo, että näkyy tämmöisiä pikkujuttuja. Näkyykö sulla jotenkin? Mitä sulla ruokailussa niin, no, mulla on suomalaisuudessa? Mulla on yleensä aika simppeli tämä ruoka, mutta en mä nyt niin erilainen ole. Ja normi.
Sinulla on siis tanssia tausta ja sä oot tanssinut ihan pikkutytöstä lähtien. Ja tämä laulaminen on tullut mukaan vasta nyt sitten tämän yhtyeen mukana. Niin, ja sä oot sanonut aikaisemmin, että laulaminen jopa nolottaa välillä. Niin, voitko kertoa, että miten se on mahdollista? Se esiinnyt tuhansille ihmisille ja sut nolottaa laulaa. Niin, no siis en ole tosiaan koskaan oikein sille laulanut. Et ei niinku mielestäni kuulosta niin hyvältä. Mutta nyt on sitä tullut treenattua ja yleensä kun esiinnytään, niin kyllä niin kuin laulaa silleen kaikkien mukana, mutta et en mä niin kuin yksin uskalla esiintyä silleen laulaa. Teille, kun te kierrätte ympäri maailmaa, oot kansainvälisen menestysbändin jäsen, niin oletettavasti teille maksetaan myös ihan hyvää palkkaa, niin mihin 17-vuotias oikein käyttää tällaiset rahat? No aika paljon sitä menee säästöön, mutta olen nostanut niinku kenkiä ja vaatteitakin vähän, mutta haluan säästää tosiaan, että sit voisi vaikka ostaa kämpän tai auton vähän pian, kun tulee 18 vuotta täyteen. Kyllä, järkeviä suunnitelmia. Joo. Ja kiitos paljon Joalin haastattelusta ja onnea ja menestystä tälle urallesi. Ja MTV Uutiset Live oli tässä ja palaa pian uusilla aiheilla.